just tuolle, se joskus piti esityttää. Semmoinen kotosa kalkatus käy aamulla aikaisin, kun aitasta herää, niin isäntä on jo kalkattamassa viikaten. Joo. Se kerran pyysyttänyt. Ei sammakoita ainakaan ole. Oliko se sammakko tommosessa heinä, mikä huusi? Se oli täällä maassa. Niin. Se oli ihan lähellä mun viikatteen terää. Mä en tiedä saiko se siipeensä vai ei. Ei me löydetty sitä myllyä. Ei me löydetty, mutta se piti kauhean meteli. Se kerkisi tai sitten se riutuu tuolla jossain tekee kuolemaa. Mä en tiedä sitten oliko se rupikonna vai... Mutta niin mölykonniakin on kuulkaas nyt jossakin taas kotiutunut Suomeen. Hei, jos se olikin se. Niin, kun se kerran mölisi. Se mölisi niin pirhanasti. Todi.